Nyt on lämmitelty kahden elokuvan verran ja seuraavaksi mennään Tampereelle Hervantaan ja käydään siellä katsomassa Mies Hervannasta nimisen elokuvan ensi iltaa ja jutellaan hieman elokuvan tekijäporukan eli Trash-videotiimin kanssa. Ensimmäiseksi voisi kysyä ihan tunnelmia, että miltä nyt tuntui, kun uusi elokuva soten siltansa? Erittäin hyvältä. Se meni paremmin kuin, niin kuin mitä me ajateltiin. Ihan vitu hyvä fiilinki. Sali oli aika täynnä ja porukka tuntui tykkäävän, että hyvä meisinki. Vitu helpottava fiilis. Kaikki toimi niin kuin pitikin. Mikään ei meni pieleen. Ja yleisö tykkäs. Monesko elokuva tämä nyt oli, joka näytettiin ihan elokuvateatterissa? Tämä oli toka leffa, että eka oli tuolla Kinolla kakkosessa, siellä oli joku 130 ihmistä, että tää oli nyt toka, mikä näytettiin elokuvateatterissa, tää oli tuolla ykkössalissa ja tää oli varmaan joku 160 ihmistä, että vitu hyvä meisinki. Olihan tuon, kun se kerta on 188 paikkainen sali, niin se oli mun mielestä enemmän kuin täynnä, siis siellä ihmisiä niinku rappusilla, niin olihan siellä enemmän kuin 188. Paljonko rahaa ja aikaa paloi Mies Hervannasta elokuvaa tekemiseen? Sehän oli kokonaisuudessaan tuonne vuoden projekti. Niin kuin ihan alusta ihan loppuun. Sanotaan, että rahassa, niin itse elokuvan tekemiseen olisiko sellainen pyöreä 500 euroa. Sellaisiin niin kuin kuluviin kustannuksiin. Sitten tietysti kaljat oli muutama 100 euroa. Että. Yhteensä se oli 800 euroa, koska siellä kuvauspaikalla ryypättiin aika paljon. Moi, mä kuulin, että sä olet ensimmäinen nainen, joka on näytellyt Trash-videon elokuvissa, niin kuinka sä päädyit mukaan tähän juttuun? Täytyy sanoa, että kyllä se oli ihan suhteilla tapahtui tää homma ja olin se ensimmäinen sekopää, joka ylitti sen raja-aidan ja päätin vaan lähteä rohkeasti mukaan. Kuinka hyvin tämmöistä pienen budjetin independent-elokuva voi sitten markkinoida Suomessa, että mitä keinoja teillä on olemassa oikeasti tämmöistä elokuvan markkinointiin? Pojathan osaa tämän internet-homman ihan vitu hyvin, että Ville pyörittää tätä Finnien sivuja, että aika hyvin niin kuin suusta suuhun pyörii tämä sana, että kirjaimellisestikin suusta suuhun. Toi aika, mitä kului elokuvan tekemiseen, niin se on kuitenkin huomattava ja ne resurssit ja ajankäyttö, mitä se on kulunut, on aika huomattavaa, niin minkä takia nuori mies on ollut tehdä tuommoista? Mikä on se palkinto, mikä sitten saa, koska varmaan kuitenkin rahallista vastinetta tuotokselle niin ei tule riittävässä määrin? En mä tiedä, en mä keksi mitä muuta mä tekisin vapaa-ajalla. Niin kun okei, mä voisin mennä päivittäin päiväkaljalle ja päiväkahville johonkin satanan baariin, mutta mieluummin mä ehkä teen jotain hyödyllistä, jota joku muukin näkee joskus, että okei, että mä oon saanut jotain aikaa. Ihmiset pelaa paljon jääkiekkoa. Miksi niitä kysyä, mikä takia ne tekee jotain vitun tyhmää juttua? Niin kuin siis, joku jääkiekko, haistakoon vittu kaikki lätkärunkut. Niin kuin. Me tehdään elokuvaa, se on paljon paremmaa kuin ne, sori vaan lätkärunkut, mutta niin se vaan on. Mä just Kuusniemen Matilta muutama päivä sitten kysyin tätä hommaa, niin kuin, että miten sä vittu jaksat tehdä tätä vitu hommaa, niin kuin, tunnistaa toiseen ja päivästää toiseen. Ja Matti vastasi aika rehellisesti, onko mulla jotain muuta vitun elämää? Ei. Kuinka paljon niin kuin, Tampereen kaupunki ja Suomen valtio tuli vastaan niin kuin, tämän tapahtuman järjestämisestä? Paljon tämä maksoi, että oli ensi iltaan näinkin hienossa elokuvateatterissa? Tämähän on tosi hyvä siinä mielessä, että toi Hervannan elokuvateatteri on Tampereen kaupungin kulttuuritoimen ylläpitämä. Niin sieltä saa tosi halvalla. Siis ei se maksa oikeastaan kuin muutaman 10 euroa tommonen kokonaisen illan järjestäminen. Siinä mielessä on tosi hyvä homma. No sanotaan, että Suomen valtio varmaan tulee niin kuin yleensäkin kulttuuritoiminnassa vastaan jonkun verran, joo. Mutta ehkä jos ne tietää sitä elokuvan sisällön, niin ne saattaisi ehkä harkita kaksikin kertaa, mutta ehkä kuitenkin enemmän kuin Irakin valtio. Onko teidän mielestä Suomessa oikeasti mahdollisuutta tehdä teidän tyylillä elokuvia, myöskin vaikka valtion tukemana, joka on kuitenkin tärkeä suomalaisen elokuvan rahoittaja? Tämmösiä, mitä me tehdään, niin niitä ei mitään mahdollista tehdä elokuvasäätien tuella. Ei mitään, koska ei ne rahoita tämmösiä. Jos mä Sämeli sanoisin, että me tehdään tämmönen tappofilmi, että joo, ottakaa 1 miljoona euroa siitä, että
Vitut? Ei se on mahdollista, mutta niinku me tehdään sitä independentisti, mikä on mun mielestä niinku aika hieno homma. Jos haluaa väistää jotain vitun tekotaiteellista vitun paskaa, niinku mustavalkoista vittu, Aki Kaurismäki vittu, annatko minulle savukkeen, minä sytytän sinun savukkeeni, haista vittu. Siis me taistellaan sitä vastaan niinku alusta loppuun. Siis niinku, me tehdään sitä meidän omaa hommaa. Meille saa antaa rahaa tai olla antamatta, ihan sama. Aki Kaurismäki, mies vaala mennessä. Aki Kaurismäki! Haista vittu! Haista vittu! Tulevaisuudessa on vain yksi sääntö. Vahvat tappaa heikot. Otetaan esimerkiksi vaikka paskakylä nimeltään Teräsmanse. Paikka, jossa kaksi jengiä taistelee vallasta. Paikka, jossa vallitsee kauhun tasapaino. Paikka, jossa mullainen kaveri voi tienata omaisuuden. Vai kuka mä oon? Hei, muukalainen! Sä voit kutsua mua hervantalaisiksi. Siinä oli Trash-videon tunnelmia Mies Hervannasta -elokuvan ensi-illan tiimoilta. Kohta mennään kyseisen elokuvan arvostelun pariin, mutta ensin kysellään hieman paikalla olevilta ihmisiltä, että mitä mieltä he olivat elokuvasta. Mitä mieltä olet elokuvasta? Minä sanoin, että se oli erittäin loistavaa. Helvetin asiallinen. Vittu väkivalta lapsille ynnä muuta vittu. Ja leppusa leffa sillä ei. Se oli tosi hieno leffa, mutta mä sammoin. Aivan loistava robotti. Mun mielestä se oli hauska ja siinä oli semmosia hauskaa läppää siinä seassa. Itse asiassa oli aika pimeä hyvä, mutta edellinen oli parempi. Ihan perkeleen hyvä. Tykkäsin tosi paljon. Elokuva oli ihan hyvä, se oli kohtuu hyvin kehitetty juonenkäänteitä verrattuna yleensä roskaleffan antiin. Montako tähteä on tästä 1-5? 4. 3-4 jotain semmoista. Siinä 4,5 tai kyllä 4 tulee. Mä antaisin 3,5. Ehkä 4,5. 4. En mä tee 3. 6. Kyllä mä sen 5 antaisin. Lataamossa harvoin käsitellään täyspitkää elokuvia, vaikka kotimainen amatöörielokuvarintama niitä silloin tällöin tarjoaakin. Trash-video Mies Hervannasta on poikkeuksellisen kunnianhimoinen projekti teknisesti. Kuvauksiin ja jälkityöstöön on epäilemättä käytetty valtavasti aikaa, ja se myös näkyy, etenkin erikoistehosteiden puolella. Käsikirjoituksen ja näyttelijätyöskentelyn puolella on vaikea olla kovin kriittinen, koska elokuva kumartaa niin selvästi roska-elokuvan perinteiden suuntaan. Tämä tarkoittaa enimmäkseen pöhköönolosta dialogia, tuttuja kliseitä hyödyntävää käsistä ja aika kökköä näyttelemistä. Epäilemättä kaikki tämä on kuitenkin tarkoituksellista. Ei tässä mitään suurta taidetta olla tekemässä. Roska-elokuvassa kaikkein tärkeintä on viihdyttävyys, ja siinä mielessä homma toimii. Toiminta on riittävästi, ja pikimusta huumorissa aina välillä hyvät naurut aikaan. Sanottava kuitenkin on, että liki 1,5 tunnin elokuva olisi toiminut paremmin noin tunnin mittaisena. Nyt ilmassa on välillä tyhjäkäyntiä ja dialogiosuudet ovat usein turhan pitkiä. Trash-videon lyhyt elokuvien alusta loppuun asti kestävään viihdyttävyyteen ei yllätä. Myös roska-elokuvan perinteitä kunnioitetaan liiankin paljon. Irtiotot tutusta kliseistä, kuten vaikkapa televisioitu nyrkkeilumatsi, tuovat elokuvan tuoreutta ja omaperäisyyttä. Sellaista olisi kaivattu enemmänkin. Teknisesti elokuva on varsin hyvää jälkeä. Kuvaus on enimmäkseen siistin näköistä, vaikka kamera heilukin välillä tarpeettoman paljon. Leikkaus pitää vauhtia kiitettävästi yllä, mutta toisaalta tiivistämisen vara olisi ollut monessa kohtauksessa. Erikoisteosteet totta kai kalpenevat kalliiden Hollywood-elokuvien rinnalla, mutta mättökohtaukset ovat hyvin tehtyjä ja jättiläisrobotti on varsin vaikuttavan näköinen ja se on taitavasti yhdistetty live-kuvaan.
Suomalaisessa amatööriroska-elokuvassa on aina reippaasti väkivaltaa, mutta se toinen tärkeä asia, eli seksi, jää aina puuttumaan. Mies Hervannasta hoitaa tämän asian kunniakkaasti, kun tamperelainen pornotähti Sapina käy elokuvassa näyttämässä paljasta pintaa. Kritiikistä huolimatta täytyy nostaa hattua trash-videon porukoille. Se, että joku ylipäätään tekee täyspitkän elokuvan näissä ympyröissä, on hyvin harvinaista, ja leffan tekninen taso on monessa mielessä kiitettävää. Jos joku haluaa nähdä elokuvan ja sitä kautta tukea kallisarvoista kotimaista roska-elokuvaa kulttuuria, kannattaa käydä trash-videon kotisivuilla hakemassa lisää infoa. Vladimir Teräsmyrkki on armoton ja Teräsmyrkki heilahtaa ja Hervantalainen on maassa. Tämä on varma tappiomerkki Hervantalaiselle. Hyvä Vladimir! Vladimir on todella mahtava taistelija, jonka lihakset ovat puhuneet jälleen kerran. Nyt on aika mennä mainoskatkolle, mutta katkon jälkeen pysytellään edelleen Trash-videotiimin parissa ja katsotaan heiltä vanhempi elokuva nimeltään Zack ja Punainen kosmos.